Kauppakassi video. Nyt on tosi semmonen tavallinen kassi, ei mitään yllätys. Kaikki on ennalta arvattavia tuotteita. Tässä on... No niin, mitä täältä tulee? Osaatko arvata? Joka ikinen tuote on ihan täysin semmonen... Tää on standardikassi nyt, tää on tosi semmonen... Mikähän olisi oikea sana? En mä tiedä mikä sana, ei se standardi varmaan oikea sana, mutta... Mä tykkään siitä sanasta, niin sen takia käytetään sitä sanaa. Ei aina tarvi kaikki mennä silleen niinku... Ei aina tarvi olla niinku... Jotenkin. No niin, sitten yllättävä tuote. Tämmösiä ostin pitkästä aikaa. Maistetaan heti siitä nyt. Nää on niin hyviä, että... Ja pieniä, jes. Nää on aika... Joo. Ei oo oikeastaan yhtään sellaista iso. Se on... Se jää aina sitten... Mä en ikinä osta, jos se, ne on isot on semmosia... Tossa on iso. Otetaan toi isoin tosta, mikä oli. Ei edes tää isoin oo semmonen. Ne on yleensä semmosia vähän lytistyneitä ja ne ei oo niin hyviä. Joo, elikkä aina pieniä pitää olla. Sitten tämmönen. Tää on ihan normituote. Ei oo nyt ei ollut mitään tarjouksia, kaikki on kallista. Pellona Hazelnut. Tämä on ihan normi tuote. Joo. Nyt on muuten... Sitten... Itse asiassa en mä aluksi, kun mä... Se kauppareissu alus, en mä niinku tiennyt, että tässä tulee näin. Että nää on ihan tosi tavallista. Tää ennalta arvattava kassi. Mut sit loppuun kohti mä niinku aloin jo tahaltee ostaa semmosia. Mun ei nyt näitä pitänyt ostaa, mut sit mä ostin tahaltee. Et se maksimoituu se normaali kassius. Normaali kassius. Ai ai ai, kuulu ääni nyt, se joku arvaa, saatana. Ti-ti-ti-ti! Mä oon nyt kun on niitä vähän niihin läkerolleihin innostunut, niin mä en olekaan nyt näitä ostanutkaan niin paljon enää, mutta nyt niin tahalteen, nyt ostin tahalteen. Ja eihän se mitään, siis niitähän voi ostaa vaikka, niin kuin, kyllähän ne säilyy. Se on hyvä olla aina, jos yhtäkkiä tekee mieli tommosia, niin sit, ei sen takia joudun lähteä Lidliin hakemaan tommosia yhden pastilliaskin. Sitten tulee ihan standardi, Lidlin standardi. Eihän tää, nehän vaihtelee tosi paljon tietysti missä kaupassa, että jos käy Sittarissa, niin sehän on ihan eri. Nehän siellä on. Sittarissa ei oikeastaan. Ja Suipo, nääkin on kalliita Sittarissa, niin tämähän on ainoa mitä Sittarissa edes on. Eihän näitä ole Sittarissa tollasia. Sitten, ja tätä ei ole Sittarissa. Tää on helvetin. Nää on ihan siis perkeleen hyviä. Mikä sieltä tulee? Joku pussi. Pakastepussi, mikä? Tidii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 i
aina samat tuot, niin kuin tosi samankaltaisia aina nämä. Eli onko aika niin kuin semmoinen kaavamainen jätkä, semmoinen ei, niin kuin, tulee mieleen se sanonta, että jännittää, sano mummo, kun kahvimerkkiä vaihto, vai miten se meni, vai liukastuksen, vai mitä se teki. Niin en ole rohjennut vielä kahvimerkkiä vaihtamaan, mutta ehkä se jossain vaiheessa, kun oikein ottaa vaikka rohkaisuryyhy, niin uskaltaa vaihtaa kahvimerkkiä. Ja niin, eli
aina ei mitään uutta ikinä. Tosi niin kuin, tylsä tyyppi varmaan, kun ei mitään uutta ikinä. Aina sama juttu. Tää on itse asiassa, tää on tän kassin varmaan harvinaisin tuote. Ei olekaan muuten. Säästetään lopuksi. Loppuhuipennukseksi hirvittävä erikoinen tuote. Yleensä niin, eli kun on tapana ostaa aina Prismasta se halvin Oltermann, tai se on halpaa. Mitä? Halpaa? Halvempaa kuin jossain. Ja Lidlis ei ole Oltermann, niin se pitää olla Oltermann. Eli yleensä tulee ostettua aina se iso semmoinen, niin se kestää kauan. Niin. Mutta nyt en jaksanut, niin kun, otin vaan tämän, niin kun, juusto oli loppu, niin sitten tämä on semmoinen, että jos ei jaksa mennä sittariin, kun se on eri Prismaan, niin, ja juusto on loppu ja menee Lidliin, ja ei jaksa mennä Prismaan, niin sitten otan tällaisen. Tämä on ihan hyvä, mutta tämä on semmoinen niin kun, toissijainen yleensä. Hyppäs kädessä, ei halunnut pysyä. Sitten on aika... On tää aika... Tää ei oo joka kassa. Tää on semmonen, tää kestää aika kauan tämmönen. Tidin. Sitten... Tää on... Tää ei oo kyllä läheskään joka kassissa, mutta on tääkin... Kyllä tää aika tuttu näkyy on tääkin. Mut tähän liittyy sitten joku... Joku toinen tarina. Se voi liittyä... Tuo on nestettä, mutta miksi sitä on ostettu, niin sekin liittyy erääseen nestemäiseen tuotteeseen. Se, no ei siitä. Ehkä sekin selvii jossain tässä lähipäivinä, että mistä se, mitä juotavaa se on ollut. Sitten on tämmönen, tää on tosi... Yleinen näky. Tää on oikeastaan semmonen niinku... Että... Vaikka ei halu... En... Niinku... Ei mun tee välttämättä just näitä mieli. Mut silti mä ostan niitä, että on... Jos tulee kiire, johon hieno vaikka ilma tulee... Pitää äkkiä vaan syödä jotain. Ja sit lähtee kuvaamaan. Kun aurinko paistaa niin vähän aikaa, niin... Eli silloin on hyvä olla tällainen siellä. Siitä vaan nykästää nopeasti jotain. Että ei silloin saa alkaa tekemään ruokaa, kun on hieno. Silloin pitää heti olla tuolla olla. Niin, eli tämä on melkein aina sen takia. Mä en osta tätä välttämättä melkein ikinä sen takia, että noita mä haluan syödä tänään. Sitten on ihan täysin standardi. Mutta kun se vilahtaa, saattaa vilahtaa tuolla. Tää on aina, mä en ikinä opisi vieläkään sitä. Se tuntuu, se, kun katsoo sitä hintalappua, 3,50 vai mitä toi on. Joo. Niin se tuntuu isolta, jos siinä vieressä joku 2 euron. Mutta tää on isompi, koska mä opin sen niinku... Tekis mieli ottaa se halvempi siitä, mutta hitsi. Se on, toi on halvempi kilohinta, niin kyllä mä sen on niinku... Tai se niinku... Siis otinhan mä tän ison mutta se... Se ei ole vieläkään siellä takara mennyt sinne kunnolla, että se... Joku siinä närästää siinä hintalapussa, kun se on isompi se hintalappu. Sitten niin, eli nyt tulee se ihmeellinen tuote, mitä ei ole ikinä ennen ollut varmaan. Ja kun on joskus tosi harvoin, aivan järkyttävä yllätys, mitähän sieltä paljastuu. Nyt voi joku vain saada sydänkohtauksen, kannattaa herkimpiä jo sammuttaa videoja. Ja jos on jotain lääkitystä, niin kannattaa olla se lääkepurkki siinä vieressä. Perunoita.
Ja talvella perunoita, se on harvina. Yleensä kesällä on perunoita. Ihan ihmeellistä. Toivottavasti tämä ei ole liian suuri järkytys. Mutta noin, eli jaaritellaan vähän, eli tässä on niinku, niin eli tämä on tavallaan se vähän semmoinen, mikä yleensä ei ole. Kesällä perunat, niitähän kesällähän tämäkin on tuttu. Mutta jos nyt sen on, eli ihan näitä niinku tosi standard, niinku, loppujen lopuksi kyllä tämänkin mä lasken semmoiseksi. Nyt tätä aika, niinku, jos nyt olisi pakko valita jo, mikä on vähiten semmoinen tyypillinen, niin se on ehkä sitten tää. Mutta joka ikinä on semmoinen. On kyllä nyt tavallaan ihan tuli, jes, tuli tällainen. Niin kuin, tää oli, mun tuli, ei se ole tyl, niin kuin, ei tää ole tylsä, niin kuin, vaikka se on, vaan se on just, jes. Se on hyvä, että on yksi kerran tulee tällä, niin tulee semmoinen referenssi kanssa. Tai se, niin kuin, jos ostaa jonkun, jos joku seuraavassa kassissa on joku ihmeellinen tuote, niin sitten se, niin kuin, se on hyvä olla täällä pohjalla tällainen vertailukohde, mistä se tiedät, niin kuin, se tulee jotenkin paremmin sitten. Tai sitten se erottuu sieltä paremmin se ihmeellinen tuote, mikä jos sitten ostetaan joskus, rohkaistutaan ja ostetaan vaikka erilainen pakastepizza kuin yleensä. Se, niin, sitä ei ole nyt, mutta se ei mahtunut reppu, sekin olisi ollut tässä se ainoa, mitä voi ostaa, eli tonnikalapizza. Se. Mutta, niin, eli se olisi ollut, jos olisi mahtunut, mutta juu, kyllä nyt on jaariteltu varmaan ihan. Ihan riittävästi.